Niin, tänään on hieno päivä. Ajattelin muuten ihan kokeeksi tehdä yhden pätkän suomen kielellä, niin semmoista pientä kielikylpyä tässä päivän aikana. Tulossa tänään vahvistuksia ja tässä vähän valoja tänne näkee. Tänään on tarkoitus lyödä toi kiinni auto. Keli on myös suhteellisen komea täällä. Tallista on hienot näkymät. Hitto, kunnon pakkaspäivä. Piti laittaa lämmöt päälle talliin. Piti nousta 15, mutta ei oo vielä siellä päinkään ollut yö tässä lämmöt päällä, mutta pitää vielä vähän nostaa niitä tällä erillisillä polttimilla, niin kun laitetaan hommiin. Ei noi honkkelitkaan sitten paleelit täällä. No niin. Mä sit satana halunnut videolle. Apujoukot saapuu. Sanokaa terve. Moro moro. Moro. Hyvä. Laitetaan kamerat paikalle ja ruvetaan hommiin. Silloin kun tonne käreet on tuolla, ettei me maalituttiin, se on pehmistä ollaan. Se on niinku top secretin design. CS. Multellakin suojapala. Okei. Tuo on jännä. Käykö nää suoraan noin? No niin, nyt on tukipalat pois. Nyt on siinä 2 Ja tästä nyt. no. Ranku on. Ei, sit pitäis tukea, mutta se rupee niinku toi kiilike lähtee alta, niin se pitäis saada näin kiinni. Siellä. Hän on ihan linnukalla. Mitä painaa oikeesti mitään? Eikä? Se tuntuu tossa, kun oli painanut koulussa. No näin. Tuossa tuolta puuttuu niitä yksi. Yeah. Olisiko pitänyt vanhakin pitää tonnen nyt ikävät sen sun poikki. Näyttää hyvältä. Tää on hyvä. Miehet. Siis. Ne oli pois näyttää. Tästä pitäis nyt sitten. Oli niin rankka homma, että täytyy tässä korkata yksi olut tässä vaiheessa. Se on moottori. V6 nassi. On niin rankka homma, että pitäisikö se laittaa vaan paikalle. Hit it. Noin. Tää huomattavasti vielä mukaan kouluttaa kuin yksin. Sillä se on tässä puoli vuotta kohta ollut tää peli. Aika lähellä on maalipintaa. On kyllä tätä tässä. Mä oon vielä sormenvälissä siellä. Pitäis Täällä on 2 milliä. täällä on 3,5. tää ei kyllä tullu. Tolla puolella on ihan ok. Kokeilas varovasti tuottaa sitä. Noin 25 toppis. Nää pysyy ihan samana toi rako. Tää paranee koko ajan kun se laskee. Joo, ei mitään hätää. Tää on niinku nyt kiinni. Tää puoltaa mekanismia tosta ihan reilusti. Elikkä tuo varmuuslukko kun napsattaa tonne kiinni, niin ton pitäisi olla perillä.
niin meidän pitää nostaa pikkusen ylöspäin, että toi väkänen mahtuu menee tonne. Mitat on aika hyvät kyllä. Sitä pitää pikkusen nostaa Tossa on noin jäljet. Tai ennen kuin ruvetaan leikkaamaan. Laitapas valo siihen. Elikkä se ottaa niinku tohon kiinni. Joo. Täällä on tilaa tolle tuulihaalle. Joo. Se Ja sitten mutta kato, se tossakin on jälki, kato tossa noin, niin se ottaa, mutta tämähän tulee ihan tosta perusmekanismista. Onks tää pellikä? Kokeillaanko sen massaa autossa, mikä ei tartu mihinkään? Se ottaa niinku näihin kiinni. Sitä tähän ja painetaan se kiikka mitkä jäljellä. Mutta tästähän meillähän on ne jäljet jo tossa. Otapas ylös vielä, mihin se ottaa siinä nyt kiinni. Elikkä se ottaa eteen, niin eli jos se saisi pikkusen pelti periaatteessa saa eteenpäin tai kiinnikin taaksepäin. Tai kiinnikin taaksepäin. Mutta tästähän mun mielestä nää vois vaan vinguttaa pois. Sitten siihen saa nää vakiopeltiä. Saa. Eihän nää toimi niinku ohjurina. Niin on. Kato kun tässä on tälleen toi kulma. Sormeen saakka pois. Mutta riittääkö se, jos me tosta se katkaistaan? Jos sillä Harin massalla testataan kuinka pitkälle se jälki. No katsotaan, ei sitä nyt haittaakaan. Tai kittiä tavallaan, sitä ei Tää massaa se on. Näyttää joltain räjähtelyä. Kutsuu sillekin. Perus C4. Tulee virtaa käytännössä. Sitten mä hain vaan ne piuhat. Tää menee niinku hyvin, tässä ei oo mitään ongelmaa. Se on toi varsinainen kiinni. Mitä tohon vaan? Ja tuohon toiseen. Joo. Siihen vähän C4, niin sit lähtee. Niin. Alkaa tapaa. We show a big boom boom man. Tonight is the night. Tonight is the night. En mä tiedä toimiiks tää, mutta... Se noinko? Siinä on tahna. No shit, Sherlock. Mitä me nyt tästä tiedetään, sitä ei yhtään mitään se enempää. Mut tännehän se ottaa toi rauta kiinni, et pitäisikö se olla vielä oikeammalla sen rauta? Se on käytännössä osuu tohon se rauta vaan. Onko se niinku liian vasemmalla sitten tästä kun katsotaan? Hetki pieni. Pistää... We shall do this. Tätä on aina. Tätä laskutettua tahnaa. The other way around. Ei kyllä se näyttää, Niin, kato, että niin. ne on ne justiin ne mitä sä sanoitkin, niin kyllä ne. Se on molemmilla puolilla katsotaan. Niin. Ihan samalla kohdilla. Niin. Joo. Eli ne pitäis käytännössä rälläkä ja noin käreet tosta. Rauta sulamaan ja tosta poijesta. Jos joku on varma, niin yhtään nipparia ei tule. Mitä mä jostain löydän nippari. Vedetään salaa hieno Mä lähden heti. Täällä on Joni nippari täällä. Minä en näe. Sen jos Nissani on käyttänyt, niin siihen mä en. Nää on sinitehtaalla laitettu sinne. Löydetään. Tavaa jää. Menee se alemmas, mutta ei se lukita vielä. Se lukkoon tarvitsisi saada ylöspäin. Kyllä sitä täytyis nostaa. Mutta nyt se ainakin menee paremmin, menee alas. Niin se ei vastaa. Niin vastaan, että nyt se on vaan, että se pitäis napsattaa. Se pitäis saada toi lukko sitten vielä ylös. Hello! Moro! Meillä on asennushommat menossa täällä nyt. Pääsette kameralle, niin saatte morjestaa. Lisää asennusmiehiä, kun ei 3 miestä ei riitä konepelin vaihtoon, niin saadaan lisää porukkaa. Nopea ammattilainen. Kuka tässä on nopea? Jos täällä olisi nopeita ammattilaisia, niin tähän olisi tehty tää homma. Niin, sitä makassaa. Mitäs me tehtiin? Vaihdettiin toi konepelti ja yritetään saada tänne kiinni, mutta tässä on vähän ongelmia. Rälläkkää on väärin, se on hyvä. Oljukaan otettu, se on hyvä. Millä mulla on lento miehekään työkalu. Kipinät lentää ja tulipaloperkki. Ei oo, ei. Ja jonkun pitää huutaa vielä
Nyt ei se kuitenkin ole silleen, että se auto pitää olla käynnissä kun rälli. Ei myös Samin kanssa turhia jätkiä olla. Heti rupes onnistumaan. Otetaan tosta nyt. No niin, miltä nyt tuntuu? Heti kun tuli asennusappo, niin homma onnistui. Kato, tääkin rumaa. Täällä on just kartta. Toi yllätti, se toimi noinkin. Kiinni saatiin. Ei se mitään. Miksikös tuo piti nyt vaihtaa? Tuohan on ihan eihän näköinen. Siellä on jotain näsäviisasta tuolla nenässä. Tää meni ihan yllättävän hyvin. Nyt pitäis vielä ne pikalukot, mutta me ei ruveta nyt poraille kyllä reikiä sieltä. Pitää vielä Ei poraillaan illalla sitten. muutama pisse Ei alle vielä. ja sit varataan ne pikalukon reijät. Juo pullo viskiä ja tullaan sitten. Tästä tää jää vähän. Tasaisen niinku. Siihen se tyttö nojaa. Niin joo. Ei se ole messuna, ei tää ole. Mä oon miettinyt mitä varten ne naiset on siinä, mutta Ne tasoittaa niinku korimuodot silleen. tää on jäädä tulee tälle puolelle. Niin monta vuotta Pitää minäkään en tiedä. paskimassa kunnossa se auto on. 10 naista sinne. Meitä seisomassa sit siihen eteen. Se hakee paikkaa. Se tasoittuu siihen. Jos tässä on joku naiseri esillä, niin et sä katot tota saupaa. On täälläkin vähän pullot paikalla. Mut se on kato, kun se on ollut Nyt on niin huonon näköinen auto, että joku nyt persettä näyttää tää. Ei tätä voi muuten valokuvata. Niin. Onko mun nyt pakko? Niin, no jos se naisia ole, niin... Niin. Enpä ois puoli tuntia sitten uskonut tätäkään tapahtuvaksi. Siis onks tämmönen pieni pikkusen eri kaari tässä näin? Siis se on niinku pikkusen kupero. Niin se on, mutta Tää on ihan tossa tasassa ja sitten täällä se hakee kato muotoonsa, kun se on ollut suorassa. 50 Se on, että se vielä vähän muotoutuu siitä, mutta niin. jos ei se muotoudu, niin Purisari, niin sit se pitäis saada jotain kiinni tuosta ees. Vähän tuntuu tovi mennä kun nää. saa vähän löysää. Täytyy kattoo, miten se lähtee. Tää kattoo vielä toi, niin ei tää ihan ei vielä istu ihan hyvin. Toi on vähän liian iso toi rako tossa. Mä nyt luotan siihen, että se asettuu, kun se on vähän aikaa paikallaan, kun se ei oo ollut nimittäin kiinni pitkään aikaa. Tännekin jää pikkusen liikata. Jos mä laittaa vaikka teipin jostain suunnaksi. Välillä oli kilometrin verran sitä pakkelietossa alussa. Koska tää nimittäin ottaa tuulta aika tyylikkäästi. Täältä se on hyvä tää lähtö. Siihen pitää 2 niinku samanpainoista ukkoa sammuu tohon niinku Naista. illalla. Eikä sammua, vaan niinku poseeraa. Niin, mut nyt tänä yönä kato. Normaalisti sitä mitään naisia tähän saa. Ei tämmöisestä ollut mitään puhetta. Ei nyt parissa tunnissa pysty reagoimaan. Niin. Tää äijä ilta, pitäisikö mennä naisiakin saa vielä?